Iisalmen uimahallin peruskiven muuraus tapahtuvaan osallistujat omasta puolesta ja kaupungin puolesta vielä kerran oikein lämpimästi tervetuloa tänne uuden uimahallin paikalle. Iisalmen uimahallihan on kaupungin historian, näin olemme laskeneet, toiseksi suurin yksittäinen investointi. Tuossa rapiat 30 vuotta sitten valmistui se suurin, eli kulttuurikeskus. Ja nyt sitten uimahalli on niukasti toiseksi suuri investointi, ja tätä investointiahan on valmisteltu vuosia. Kun 2013 tulin kaupunkiin töihin, niin silloin jo oli suunnitteilla Iisalmen uimahallin peruskorjaaminen ja asiaa selviteltiin. Nyt sitten 8 vuotta myöhemmin ollaan tässä vaiheessa, että meille on uuden uimahallin rakentaminen käynnistynyt, ja tuossa jokunen viikko sittenhän Iisalmen kaupunginhallitus nimesi tämän Iisalmi 130 vuotta juhlavuoden investoinniksi. Investointiin saatiin 1 000 000 euroa valtion liikuntapaikka rahaa ja kaikkinensahan tämä on erittäin monipuolinen ja hyvä kaupungin elinvoimaisuutta ja ennen kaikkea ihmisten hyvinvointia, liikuntaa ja varmasti myös terveyttä edistävä hanke. Ja sillä lailla tämä palvelee varmasti kaikkia iisalmelaisia, mutta myös seudun ihmisiä. Iisalmen uimahallillahan on ollut tunnetusti laajempi käyttäjäjoukko kuin pelkkä iisalmelaiset. Ja tämä varmaan omalta osaltaan saa hyvän vastaanoton ympäristökunnan ja seudun asiakkaista. Tällä myös on tietysti kaupungin vetovoimaa ja ihmisten viihtyvyyteen oma merkittävä roolinsa. Iisalmen kaupungin investoinnit ovat aivan ennätysmäisiä nyt tässä lähivuosina. Tänä vuonna mennään yli 20 miljoonaa euroa ja myös ensi vuonna liikutaan ihan samoilla vuosittaisilla tasolla, kun tämän uimahallin lisäksi meillä investoidaan kovasti kouluhankkeisiin. Ja nämä kaikki viestii sitten sitä elinvoimaa, mitä meillä täällä alueella on. Samalla tietysti on hyvä todeta, että nämä meidän hankkeet on nyt kuntakokoon suhteutettuna tosi isoja ja sillä lailla meillä on kova tarve pitää nämä hankkeet myös näissä raamissa. Ja uskotaan, että yhdessä hankkeen suunnittelijoiden ja nyt sitten rakentajien ja urakoitsijan kanssa tähän tavoitteeseen varmasti päästään. Vielä kerran oikein lämpimästi tervetuloa tänne tilaisuuteen ja oikein mukavaa on olla tämmöistä peruskiveä muuraamassa. Meillä rakennetaan paljon, mutta kuitenkin harvemmin pidetään tällaisia tilaisuuksia ja tämä Iisalmen uusi uimahalli on kyllä tämän tilaisuuden ja tämmöisen tietynlaisen juhlallisuuden oikein hienosti ansainnut. Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa ihmiset netin välityksellä ja kaikki kutsuvierat. Iisalmen kaupunginvaltuusto teki vuonna 2017 erittäin hyvän päätöksen, kun ne otti tämän rakennushankkeen, uudisrakennushankkeen käsittelyyn ja sitä kautta ruvettiin työstämään meille uutta uimahallia. Ja mikä ihaninta ja mitkä terveiset minä haluan tässä välittää, niin on se, että silloin tehtiin asiakasmieltymyskysely vuonna 2018. Se oli opinnäytetyö eräältä opiskelijalta ammattikorkeakoulussa. Siihen vastasi yli 1100 iisalmelaista. Ja silloin kyseltiin, minkälaisen uimahallin he haluaa, minkälaisia altaita, minkälaiset kuntosalit ja kaikki. Ja nämä vastaukset on osana ollut tätä suunnittelua, että meille on tulossa tällainen uimahalli, kun tästä nyt tulee. Minä haluan kiittää kovasti iisalmelaisia siitä, että he ovat osallistuneet tähän hankkeeseen yhdessä meidän kanssa. Tämä on meidän iisalmelaisten näköinen uimahalli. Ja pakkasta on yli 20 astetta, niin pidetään pienenä ja lyhyenä nämä terveiset. Ja tänä päivänä, kun laitetaan toi kivi tonne, niin siinä näkyy iisalmelaisten kaupunkilaisten sormenjälki. Kiitos. Hyvät kutsuvieraat,
Tervetuloa minunkin puolestani tänne uimahallin peruskiven muuraustilaisuuteen. Tuossa jo muut kaupungin edustajat käyttivät ansiokkaat puheenvuorot siitä, mitä tämä investointi merkitsee ja mitä sen taustalla on. En lähde niitä toistamaan, mutta kuitenkin haluan nostaa sieltä yhden asian, tämän juhlavuoden investoinnin. Nythän vietetään Iisalmen 130-vuotisjuhlaa. Ja mikä sen hienompaa on kuin nimetä uimahalli sen juhlavuoden investoinniksi, vaikka tämä uimahalli ei vielä valmistukaan tänä vuonna, niin kuten nähdään, niin työmaalla on varsin hyvässä käynnissä ja tänä vuonna pitkälle tämän hankkeen suhteen varmasti päästään. Mietin tässä, mitä sanoisin, ja ajattelin semmoista mukavaa ajatusta siitä, millä tavalla uimahalli ja niin kuin kaikki muutkin kaupungin liikuntapalvelut tukevat kuntalaisten ja myös yläsavolaisten hyvinvointia. Vaikka emme suoraan Saimaan vesistöä ole, niin kuitenkin täällä Latva-vesistöjen kautta pääsee veneellä aina merelle saakka Saimaan kautta. Ja vaikka Saimaan norpat eivät tänne asti tunnetusti nouse, niin jokainen, joka uimahallissa käy uimassa, niin voinee löytää sieltä oman sisäisen norppansa, kun siellä kovasti vettä kauhoo ja eteenpäin menee. Olkoon se sitten vesikävelyä, kuntouintia, hieman kovempaa kilpauintia tai sitten nauttimista poreiden lämmöstä. Iisalmen uimahalli, uusi sellainen, on hieno investointi ja uskon, että se tulee taas palvelemaan kuntalaisia ja laajemmin yläsavolaista joukkoa sen valmistuttuaan taas vuosikymmeniä eteenpäin. Mukava nähdä teitä täällä paikalla ja jatketaan ohjelmassa eteenpäin. Kiitos. Joo. Hyvä juhlaväki, kiitos, että sain tulla tänne edustamaan Siren arkkitehtejä. Kaupungille kiitos myöskin siitä, että on luottamusta, että päästiin tätä hallia suunnittelemaan. Ja arkkitehtina niin me pakerretaan kuukausikaupalla yleensä projektisuht kanssa. Ja päkkäällä mielessämme, että minkälainen siitä pitäisi tulla. Ja ensin rakennetaan se omaan päähämme ja siihen näyttöruudulle. Mutta sellainen tilaisuus, kun se alkaa se halli ja ne suunnitelmat, mitä on ajatuksissa ollut konkreettisesti rakentumaan, ja me siirretään viestikapulaa urakoitsijalle, joka sen toteuttaa ihan tähän paikalle, niin on semmoinen pitkällisen puurtamisen täyttymys. Ja yhtä lailla oikeastaan kuin mitä suunnittelijat suunnittelevat ryhmänä, insinöörit siinä mukana, niin on oikeastaan samanlaista etukäteen rakentamista on kuntalaisilta, jotka veromarkkojen muodossa niin satsaavat panostuksia siihen, että tulevaisuudessa tulee jotain hyvää ja konkreettista. Ja tämä on oikeastaan nyt sen lähtölaukaa sille konkreettialle, joka ihan hetken päästä niin seuraavassa tilaisuudessa vihkiäisissä, niin nähdään sitten paikan päällä ja silloin siitä pääsee nauttimaan sitten siitä pitkästä panostuksesta niin kaikki kuntalaiset ja niin kuin onkin kehys ympäristökunnistakin niin kävijät. Tästä kiitos, että tässä prosessissa saa olla mukana ja toivon, jätän viestikapulaa nyt sitten urakoitsijalle, jotka jo täällä tosiaan pitkälle pääsee, että täällä alkaa perustukset muotoutumaan ja kellarikerros alkaa tuossa olla jo melkein kehän ympärillä. Minä kiitän. Arvoisat kutsuvieraat, olen iloinen ja ylpeä päästessäni osallistumaan tähän hienoon tilaisuuteen ja tervetuloa myös omasta puolestani kaikille kutsuvieraille.
On mielestäni tärkeää, että valtio investoi julkisiin rakennushankkeisiin myös täällä Pohjois-Savossa nyt ja tulevaisuudessakin. Tällä taltaan osaltaan alueemme elinvoimaisuus ja kiinnostavuus. Hankkeet tuovat työtä jo useille henkilöille hankkeen valmistumisesta lähtien, puhumattakaan siitä, kun siirrytään suunnittelu- ja rakentamisvaiheeseen. Rakentaminen on pitkälti käsityötä myös tänäkin päivänä. Rakenteella olevaa Iisalmen uimahallin hanketta voisin kuvata Jalon rakentajille erityisen tärkeäksi hankkeeksi. Tämän päivän julkisten hankkeiden kilpailutus sekä urakoitsijalle asetetut vaatimukset ovat muuttuneet entistä tasokkaimmaksi. Myös tässäkin hankkeessa. Me näemme tämän myös yrityksessämme pelkästään hyvänä asiana. Se vaatii yrityksen henkilöstöltä riittävää osaamista jo tarjousvaiheessa ja jopa pääsystä edes tarjousprosessiin. Uimahallin rakennuksena ei vastaa aivan normaalia rakennusta erityisine rakenteineen ja vaatimuksineen. Ja tämä, jos mikään, myös vaatii rakentajilta erityistä osaamista, suunnitelmallisuutta ja yhteistyötä. Onnekseni olen saanut kuulla, että yhteistyö toimii kaupungin, sivu-urakoitsijoiden, aliurakoitsijoiden kanssa, suunnittelijoiden kanssa moitteettomasti, joka on erityisen tärkeää vaativissa hankkeissa. Voisinpa sanoa jopa onnistumisen edellytys. Nyt rakenteella olevan uimahallin tilat ovat valmistuessaan ajanmukaiset, käytettävyydeltään hyvät sekä turvalliset. Työmaalla työskentelee tällä hetkellä noin 20 eri alojen ammattilaista ja kiivaimmillaan kesällä lukumäärä nousee noin 60 työntekijää. Osa näistä paikallisista rakentajista voi ylpeänä kertoa olleensa rakentamassa hienoa laadukasta rakennusta, joka seisoo ylvästi paikallaan useamman vuosikymmenen ajan. Uusi Iisalmen uimahalli tuo varmuudella lähialueen ihmisille ja perheille ja koko väestölle monia iloisia mieleenpainuvia muistoja sukupolvien ajaksi. Kiitos. Arvoisat kutsuvieraat, mikäli seisoisimme tällä paikalla syyskuussa 2022, niin en malttaisi olla sanomatta suihkuun saunaan ja suihkun kautta altaaseen. Seisomme nimittäin uuden uimahallin allasosastolla ja itse asiassa ollaan täällä kuntouintialtaan päädyssä, matalassa päädyssä. Nykyinen halli täyttää tänä vuonna 47 vuotta. Käyttäjät ja monet teistä paikalla olijoistakin tietävät, että tämä on hanke, jonka toteutumista on odotettu pitkään. Näin jälkikäteen voisi todeta, että onneksi nykyistä hallia ei lähdetty peruskorjaamaan myöskään reilut 10 vuotta sitten. Tällä tulevalla ratkaisulla turvaamme uimahallipalvelut kymmeniksi vuosiksi eteenpäin. Uuden uimahallin palveluja suunniteltiessa on kuultu käyttäjiä. Juuri valtuuston puheenjohtaja mainitsi tästä asiakastarvekyselyssä, jossa määrä oli todella kunnioitettava ja sen vastausten määrä on kyllä todella merkittävä ja se kuvaa hyvin sitä, miten tärkeäksi tämä uusi uimahalli koetaan. Kuntointiallas, monitoimiallas, lasten opetusallas, hyppyallas ja kiipeilyseinät, erillinen poreosasto ja pienten lasten kahluallas. Altaat noudattelevat tehdyn kyselyn tulosten perusteella asiakastoiveita. Vesipinta-ala kasvaa nykyisestä noin 300 neliötä. Altaiden lisäys nykyisestä mahdollistaa allasosastolla paremman käytön ohjaamisen, kun käyttäjäryhmät pystytään ohjaamaan eri altaissa. Käyttäjille jää myös enemmän aikaa altaiden vapaiseen käyttöön kuin aikaisemmin. Pesu- ja saunatilat ovat uimahallin käyttäjien mielestä myös merkittävä syy käyttää hallia. Pienillä ratkaisuilla, kuten valaistuksella ja mahdollisella rentouttavan musiikin kuunteluun, lisätään myös saunien viihtyisyyttä. Iisalmen kaupungin valtuusto on tehnyt päätökset prosenttitaiteista uusien rakennusten yhteyteen. Tuula Lehtisen tekemä taide allasosastolle lisää uuden hallin viihtyisyyttä. Taide tuodaan lähelle käyttäjiä. Se tuo mukanaan samalla häivähdyksen kylpylämäisyyttä. Asiakastarvekyselyssä nousivat esille myös arkipäivien ja viikonloppuaikojen lisääminen nykyisestä. Uskon, että toiveisiin pystytään vastaamaan hyvin. Kuntosali sijoittuu toiseen kerrokseen ja kokonaisneliöt ovat 323 neliötä ja viereen tulee liikuntasali, jonka koko on 67 neliötä. Oma sisäänkäynti mahdollistaa kuntosalin aukioloaikojen selkeän lisäyksen nykyiseen halliin verrattuna. Uskon, että myös kuntosalin kokoon ovat käyttäjät tyytyväisiä. Uuden uimahallin tavoitteena on palvella kaikkia käyttäjiä myös ikään ja liikkumistapaan katsomatta.
Nykyisen huimahallin esteettömyyspuitteita kartoitettiin jo vuonna 2007 yhteistyössä Iisalmen vammaisneuvoston ja iisalmelaisten vammaisjärjestöjen kanssa. Tästä on saatu hyviä ratkaisuja myös valmistumaan uuden hallin tiloille. Saavutettavuus, opasteet, laattavalinnat, käsijohteet, kulkeminen hallissa, allasnostimet ovat muun muassa ehkä itsestäänselviä asioita esteettömyyden huomioimisen kannalta. Itse pidän merkittävänä pukuhuone, pesuhuone ja saunaratkaisussa kahta pientä erillissaunaosastoa, jotka ovat tarkoitettu esimerkiksi avustettavalle ja avustajalle. Ihan vastaavan tyyppistä ratkaisua en ole muissa uimahalleissa tavannut. Pienenä yksityiskohtana uuteen halliin on tulossa myös sitten opaskoiralle oma tilansa. Iisalmen uimahalli palvelee kaupungin lisäksi etenkin Ylä-Savon alueen asukkaita omatoimisena virkistys- ja kuntoilupaikkana sekä muun muassa lasten ja nuorten uimaopetuksessa. Nykyisen hallin kävijämäärä on viimeisen 10 vuoden aikana ollut 160 000 kävijää vuodessa. Iisalmen uimahalli tulee olemaan kaupungin tärkein sisäliikuntapaikka, joka palvelee laajasti kaikkia väestönryhmiä. Kävijämäärätavoite on asetettu 185 000. Kiitän kaikkia suunnittelijoita, etenkin pääsuunnittelijaa, käyttäjäkulman huomioimisesta uudessa tulevassa hallissa. Yhteistyö on toiminut erittäin hyvin. Kiitos. Arvoisat kutsuvieraat, rakentajat, median katselijat ja kuuntelijat. Iisalmen uimahallin peruskirja. Tänään keskiviikkona helmikuun 10. päivänä vuonna 2021, jolloin tasavallan presidenttinä on Sauli Niinistö, eduskunnan puhemiehenä Anu Vehviläinen, pääministerinä Sanna Marin, Iisalmen kaupungin puheenjohtajana Kati Ooman, kaupunginhallituksen puheenjohtajana Juho Pulkka ja kaupunginjohtajana Jarmo Ronkainen. Murtaan tälle paikalle Iisalmen uuden uimahallin peruskivi. Tämä peruskirja ja sen mukana eräitä tänään ilmestyneitä sanomalehtiä, käytössä olevia metallirahoja, uuden uimahallin suunnitelma asiakirjoja sekä tämän tilaisuuden ohjelma lasketaan ja tallennetaan rakennuksen peruskiveen säilymään tietona tuleville sukupolville. Iisalmen vanha uimahalli valmistui vuonna 1974. Sitä korjattiin ja laajennettiin vuonna 1996. Ja se on palvellut kaupungin ja koko Ylä-Savon merkittävimpinä liikuntapaikkana tähän päivään saakka. Elinkaarensa aikana halli on tarjonnut valtavan määrän vesiliikunta- ja kuntoiluelämyksiä kaupunkilaisille ja lähialueen asukkaille. Hallissa on vierailut vuodesta riippuen 85 000 170 000 kävijää vuodessa. Koko elinkaarensa aikana vanha halli on toiminut yli 5,5 miljoonan liikunnallisen elämyksen tyyssijaan. Kaikella on aikansa. Nykyinen elinkaarensa lopussa oleva halli puretaan, kun uusi uimahalli valmistuu nykyisin hallin pysäköintialueelle aikataulun mukaan syksyllä 2022. Nyt rakenteella oleva uusi uimahalli sisältää erittäin monipuoliset uima-allastilat, joiden vesipinta-ala on yhteensä noin 730 allasneliömetriä. Rakennus sisältää myös nykyaikaisen yli 300 neliön kuntosalin ja sen yhteydessä olevan monikäyttöisen liikuntatilan. Sosiaali- ja palvelutilat sekä tekniikkatilat huomioiden uuden hallin kokonaispinta-alaksi muodostuu yli 4000 neliömetriä.
Hyvien tilojen ja monipuolisten palvelujen myötä ennustetaan uudessa hallissa kertyvän yli 180 000 liikunnallista käyntikertaa vuodessa. Iisalmen uuden uimahallin pääsuunnittelijana toimii Siren Arkkitehdit Oy. Rakennesuunnittelusta ja LVIA-suunnittelusta vastaa Sitovisio Oy sekä sähkösuunnittelusta LT-suunnittelu Oy. Hankkeen rakennusteknisten töiden toteuttajana ja pääurakoitsijana on Jelon rakentajat Oy. Putkiurakoitsija Ylä-Savon LVI-palvelu Oy. Ilmanvaihtourakoitsija Iisalmen putkiasennus Oy. Sähköurakoitsija sähkötoimisto Murtola Oy. Automaatiourakoitsija Fidelix Oy. Ja vedenkäsittelyurakoitsija Suomen Allaslaite Oy. Hankkeen tilaajana toimii Iisalmen kaupunki ja rakennuttamis- ja valvontatehtäviä hoitaa Rampol CM Oy. Iisalmen kaupunki täyttää kuluvana vuonna 130 vuotta. Kaupunginhallitus on nimennyt rakenteilla olevan uuden uimahallin juhlavuoden investoinniksi. Peruskiven suorittavat kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Kati Ooman, kaupunginhallituksen puheenjohtaja Juho Pulkka ja teknisen lautakunnan puheenjohtaja Olavi Hanketo ja kaupunginjohtaja Jarmo Ronkainen. Iisalmessa 10. helmikuuta 2021 Olavi Hanketo, Iisalmen kaupungin teknisen lautakunnan puheenjohtaja. Nauttimaan kahvia. Kiitoksia kaikille.